valmistautuu Tiia Beck ja Potter, sitten Pohjaranta Lehtonen. Tässä juuri tässä. Moi! Ei! Ja näin maalissa Anna Sorri ja Westerpuu Painting. Ja nyt lähtövuorostaan Tiia Beck ja Potter edustavat Kahvimaan ratsastajia. Valmistautuu Roosa Pohjaranta ja Hemmo Foss. Sitten Lehtonen. Ja voittajia ovat Anna Sorri, Westerpuu Painting, Vesikansan hevosystävät. Uksu aina semmoinen kyttää, se kattoo ennen kuin se menee maastossakin. Sitten kun se hyppää, se hyppää siinäkin näköisesti. Niin se on tää tilanne. Ei kaikki sellaista. Ei se oikein, se vähän, se on vähän semmoinen tavallaan arka. Sitten kun se menee, ihan sama kuin vesilammas. Se kattoo ja kattoo. Sikkusen niin, no niin, nyt Tiia Beck, Potter, Kahvimaan ratsastajat. Ja näin palkintojen jaossa seuraavana ratsastajat tervehtivät palkintojen jakajia. Sanomme onnea kaikille voittajille ja sijoittuneille. Kunnia kierros, olkaa hyvä. Oikein.